huoli. Kohta sun ei tarvii murehtia kengistä ollenkaan. Mennään! Ota mikä tuo! Ota mikä tuo! Keikkoi ympäri Suomea. Mä fani haluu löytää huoneen. Pidä se Joo, mikä meininki tuolla yläkerrassa? Mä pystyn tehdä täällä duunia rauhassa. Okei, mä tsekkaan. Ei oo mun koko! Ota mitä vaan! Hei! Let's go! Broidi. Mikä tää Euroboxi on? Mä katon mitä siellä on.